Keharkerros tulikin sitten vähän pidempi päivä, kun veronmaksajilta on hillot loppu, niin tää pitää kuulemma urakoida nämä, mitä on aloittanut 2 vuotta sitten, ei 3 vai 4 vuotta sitten, niin nämä tämmöiset heemelit, niin nämä pitää kuulemma, ei kohan tästä jo 5 vuotta, kun tää on aloitettu, mutta tää alkaa olla nyt tässä lakkausvaiheessa, niin piti itse hommata tämmöiset flexibelit, pensselit, että sujuu tää homma silleen niin kuin. Eihän ole keharkerron pensseleillä, mä en tiedä mistä ne on oikein hommattu. Tää tuntuu olevan semmonen aika hyvä. Mutta olisiko ehdotuksia, että kenelle tästä pitäisi tehdä se, palkita joku somevaikuttaja täältä ehkä, kuka olisi semmoinen niin tositekijä, niin tästä saisi korrepenki sitten, missä voisi niin jutustella. Olisi oikein turvallinen tila, missä tilittää tuntoja. Laitetaan tonne vielä vähän. Se on tässä hellan päällä hyvä näitä duunailla, kun se hella on vähän semmonen niinku, semmonen mistä tehdään erilaisia kotitöitä. Naiset yleensä tekee niitä hellan ääressä pyörii, mutta voi siihen osallistua mieskin semmoiseen hommaan. Niin kuin tässäkin, mutta tää on vähän erityyppistä. Joutuu nimittäin tekemään kaikenlaisia töitä, että saa sitä evästä sitten niinku. Ja se vaimokekki voi sitten, voi hyvin. On sillä palveluvaltis. Ei tarvi sillä niinku taikkumuja tai muita semmosia hommata, mutta eikö se ole korrea pensseli? Mutta eiköhän tää tästä homma jatkuu tässä. Ja kyllähän tästä aika hyvän näköistä tulee. Se on, kun itse tekee, niin tulee just sellainen kuin haluaa. Vai miten se meni? Joo, että tämmönen pätkä. Moi.